No niin, ja terve vaan kaikille. Mikko tässä ja KK mei. Nyt palataan takaisin Alien Isolationiin. Hei, hyvää uutta vuotta, tulee vähän jäljessä. Ja myöskin toivottavasti joulu meni hyvin. Joo, 2015 pitää taas tottua se, että pitää kirjoittaa 2, 0, 1 ja 5. Mutta hei, uusia pelejä on tulossa lähiaikoina. Meikäläinen on ihan vitun hype. Ensimmäinen ostos, mikä mulle tulee tänä vuonna, on Resident Evil Remake HD. Ja aika varmasti kyllä teen siitä jotain. Ihan melkeinpä voisin tehdä läpi pelun, koska Resident Evil Remake on the shit. Se on ihan vitun hyvä peli. Ja nyt kun tää Remake HD tulee, niin on oikeesti parannellut sitä grafiikkaa. Ei ainoastaan löynyt niinku resoluutiota isommaksi. Mutta toivottavasti teillä menee hyvin. Ja hei, kirjoittakaa kommentteihin, miten teidän joulu ja uusi vuosi meni ja mitä lahjoja saitte. Mä aloitan tän pelin tässä, niin hetkinen nyt, onks mulla, missä se load game on? Siitä on kato aikaa, kun viimeksi pelasin. Siitä on ollut vähän liian kauan aikaa, pyydän anteeksi. Enimmäkseen se johtuu siitä, että tosiaan mä en pidä tästä mun Astrojen mikistä. Niin kuin huomaatte, se äänenlaatu on vähän mitä on. Ja etenkin niin kuin esimerkiksi sen Underhellin aikaa, niin ne asetukset oli mennyt vituiksi ja se äänenlaatu oli kärsinyt entisestään. Mutta joutuu tällä nyt selviämään vielä hetken. Mulla on se mikki hankinnassa. Mun isä, kato, saattaa saada jostakin alennetulla hinnalla niitä. Se saattaa pystyä järkkäämään jotain sellaista, niin kato, on niinku ootellut. Okei, jos mä oikein muistan, niin tänne tuli ihmisiä. Ja ne ihmiset aiheutti meille ongelmia ja sitten me vittuunnuttiin siihen, tai mä vittuunnuin. Okei, mitäs nää kontrollit meni? Gu oli toi, altti oli tämä. Nyt pystyttiin pomppimaan ja oleva täällä rave. Rave party. Okei, minne meidän piti mennä? Ai, ei missään nimessä tonne. Okei, let's just go. Mikä se oli vaan se meidän niinku viimeisin? Ota, kato taas. Regroup with Samuels, Taylor and the Marshals. Waltz, Samuels and Ricardo and Taylor are on their way to the Colonial Marshal Bureau in the Solomon's Habitation Tower. Rejoin them there. Okei, elikkä mennään vaan tapaa meidän kavereita taas. Selvä. Please toimi. Okei. Shit. Kai sinne kestää ikuisuus ennen kuin se tulee. Siinä on joku. Oh, niitä on paljon. Musta tuntuu, että tässä muuten käy huonosti vielä. Niinku näille tyypeille. Okei, se... Mä olin aika varma, että se alieni olisi ollut tuolla ihme tram-mestassa, mutta ei sitten ollutkaan. Mut joo, tosiaan, kato, mä saatan saada niinku sitten sen vähän alennettuun hintaan semmosen mikrofonin, niin kato, mä oon sen takia nyt ootellut. Tuolla on tuttu ääni. Give me one clear shot. I'll stop the fucker. Joo, mä oon testannut, se ei toimi. One clear shot. Tässä mä tutkin tota asiaa tässä niinku eilen, mä lueskelin tosta jutusta. Ne alienit niinku ainakin niissä alien-leffoissa, niin yleisesti ne on siis niinku normaaleja aseita vastaan tosi kestäviä. Että ne pulseriflet, mitä alien-leffoissa käytetään, ne niinku rynnäkkökiväärit. Nehän käyttää siis niinku jotakin plasmaa tai jotakin muuta kuin ihan vaan tavallisia niinku metalliluoteja. Niin ne tehoaa niihin. Mutta tavalliset niinku haulikot, samalla niinku luodit sun muut, niin ne saattaa rikkoa sen ihon, mutta ne ei tee sille mitään. Se menee suoraan läpi tai se pysähtyy, se kimpoo pois. Et niillä oikeesti on tosi niinku semmonen kestävä se niitten niinku ulkokuori. Niinku, mä oon pelannut niitä Alien-pelejä, mä oon pelannut AVP-1 läpi, mä oon pelannut AVP-2 läpi ja sit sen uuden Alien vs Predator-pelin, mikä tuli niinku PS3 ja muille. Mä oon pelannut senkin läpi niinku, ja kaikki kampanjat, niin kyllä ne alienit aika... Kyllä ne niinku, saa aika silpuks niissä, myöskin haulikoilla ja muilla. Tietenkin pitää osua ja ampua hyvin, mutta se on ollut vähän vaihtelevaa se... Vaihtelevaa se NS niinku oikea informaatio, mutta... Joku bottom line on se, että ne on yllättävän kestäviä. No niin, katsotaas, minne me halutaan mennä. Okei,
Colonial Marshall Bureau. Okei, sinne meidän pitää mennä. Okei, etsitään se paikka. Tänne päin. Seivata tässä samalla. Mä edelleenkin niinku ihmettelen, että miten tää peli pyörii näin hyvin mun tietokoneella. Niinku, ne on ihan oikeesti osannut optimoida tämän pelin oikein. Tää näyttää tosi nätiltä ja tää pyörii tosi hyvin. We're in the Marshall Bureau. Just turn right at the top of the stairs. You can't miss it. No welcome committee? Just get up here. Wait's out. Okei, okay, laatikko. Let's fucking get it. Sensori, bonding agent. Okay, ne on täynnä. Okay. Meillä varmaan on tässä aikaa, niin me voitais katsoa, jos me pystyttäis rakentamaan jotakin. Mikä käyttäis näitä sensoreita. Okei, okay, medkittejä me halutaan tehdä. Ei käytä sensoreita, ikävä kyllä, mutta... Tää vielä toinen. Ei, me puuttuu injektori, okei. Okay. Pipe bombi, flashbang. Flashbangin me voidaan tehdä. Käyttääkö se? Jos se käyttää sensoreita. Okei, tehdään tällainen. Noin. Saadaan tuolta ainakin yksi messiä vielä. Noin. Okei, tänne. Sano, että turn right at the top of stairs. Sano sitten tänne. Vitu robotti. Okei, okay, Marshalls, joo. Fuck the Marshalls. Pääseekö sisään? No niin. Calm down, calm down. We're safe now. Waits has a plan. A plan? Really? His fucking plans haven't done us much good so far. Ootteko te nyt monen mun kaverit? Ootteko? Ootte? Maybe we'll be safe here. Was that you? No, did you get the transit running? Nice work. Okei, okay, hyvä. Hyvä, että ette halunnut heti ampua mua. Niin kuin nämä kaikki muut kusipäät. Joku se latausruutu joskus sanoi, että niinku, ei kaikki selviytyjät eivät ole niinku, vihamielisiä. No tähän asti ne on ollut. Te olette ensimmäiset, ketkä ei yritä saman tien repiä mun selkärankaa irti, kun mä näen teidät. How's Taylor? Dead. Stable. Okay. Should be walking soon enough. Samuels is with her now. Hieno takki. Okay. You managed to get transit up and running, so I guess we're even. Where's Ricardo? Prepping our next move. Look, I'm busy. I've got Marlow in the cells, the lowlife who showed up with your flight recorder. Where's Marlow's ship, the Anisadora? He put it in a parking orbit around the gas giant. Son of a bitch won't give us the command codes to let us bring it in on auto. Maybe you can get more out of the unhelpful bastard. Go talk to him. Talk to Marlow. Taylor on siellä, Samuelson sen kanssa. Okei, hyvä, että saadaan tämmönen pien breikki. Niinku totta kai se alieni jossain tuolla se menee, se voi tulla tänne, mutta mä kehtaan väittää, että me ollaan ihan ok. Okei. Mikä toi scrap? Joo. Mä vieläkään ihan ymmärrän, mitä tuolla scrapilla tekee. Siis mun mielestä mä en oo käyttänyt sitä vielä niinku yhtään mihinkään. Mä voisin tehdä tämmösenkin vielä. Ihan se on hyvä, että on kaikki ainakin yksi. Sitten niinku on johonkin tilanteeseen ratkaisu olemassa. Noin. Sori, jos te näette tätä niinku repeytymistä tässä ruudussa silloin tällöin. Se johtuu ihan siitä, kun mulla ei ole vertical synkki päällä. Se vaatii sen verran paljon, niin mun FPS pysyy sen takia niinku melkein 60 välillä. Oi, sä oot tommonen tatuoitu jävä. Okei, sä oot se Marlo. Oota, mä en puhu sulle vielä, koska se varmaan edistää tätä juonta. Okei, siinä on zone. Täällä on sensori scrappia. Siis mä niinku, jos mä olisin tän pelin tehnyt, niin mä olisin laittanut tuon scrapin sellaiseksi, että sillä voi päivittää jotain. Mutta siis oikeesti mun mielestä mä en oo käyttänyt scrappia vielä yhtään mihinkään. Sori. Okei. Okay. Marlow, let's talk. Bitch. Marlow? Who wants to know? My name's Ripley, I'm with the company. Here for your empty box already? You guys are keen, I'll give you that. I'm here for personal reasons. My mother was on the Nostromo when it went missing 15 years ago. You serious? Shit. Well... Shit. We never found her ship, Ripley. Just the recorder. But you sure as hell found something else. What happened out there? I need a way out of here, Ripley. But
Just start talking. I want to know everything. Okei. Ei kuulosta miltä jäätävältä kusipäältä ainakaan vielä. Oi pojat. Com check. You get me, Lewis? Oh. A little fuzzy, Marlowe, but you're coming through. Let's take it slow. I want to get to that beacon in one piece. If you're looking for a piece faster, I've got something for you right here. I'd need scanning equipment to find it, Heist. Okay. Okay, enough already. Focus on what we're here for. I don't want any mistakes. Elikkä me ollaan nyt Marlowe. Tämä selvä. Täällä näkee helvetin huonosti. Tää on aika ahistava. Signaali on... missäs? No se... No, okei, okay, tossa suunnassa selvä. Kyllä tiedä, voidaanko me eksyä täällä oikein. Tää on spookin näköisen niinku sielu irtoo tossa jätkästä tolle. Lewis, have you managed to decode the signal yet? That's good. If it's a mystery, then it's unknown. If it's unknown, then it could be valuable. This could be our biggest home, Marlowe. Could be. Onks nää vaan jotain niinku... aarteenmetsästäjiä tai jotain. Ne niinku tietää, että tänne on crashannut alus ja nyt ne tulee katsoa, mitä ne löytää. Mut siis mun mielestähän Ripley ekan leffan lopussa se pääsi niinku escapeboardin ja pakeni sillä. Elikkä nyt me kuitenkin ollaan etsimässä vaan sen niinku aluksen raatoa. Vai eikö se Ripleyn viimeinen signaali koskaan tullut läpi? I'll have a look around. See if I can find a weak spot. Wait here. Okei, okay, elikkä siis varmaankin tän blokaken ohi. Oh, hito kun täällä näkis yhtään mitään. Jeesus. Tosiaan mä en niistä Alien-leffoista, mä oon nähnyt niistä siis vaan, mä oon nähnyt kolmosen ja nelosen. Gotta need a lift. Heist, over here. Give me a leg up. Tänne, joo okei. Okay. Niin tota, mä en sitä ekaa niinku koskaan oo kattonut, vaan niinku, mä oon lukenut netistä mitä siinä käy, mutta mä nyt en tosiaan muista, että... kuuliks, niinku, oliks se niin, että se Ripleyn viimeinen viesti ei mennyt läpi? Joku ei, kukaan ei kuulu sitä. No niinpä. Jeesus, vaarallisen näköinen paikka. En kyllä itsekään alkaisi yrittämään mitään liian akrobaattisia manövereitä tällaisen puvun kanssa. Tää tuntuu siis, niinku, että tää painaisi monta sataa kiloa. Ja varmaan ihan hyvä syy, että painaakin painovoima ja niin edespäin. Plus tää tuuli. Ei täällä kyllä varmaan pysyisi pystyssä ilman tällaista jäätävää pukua. Ihan sekunti. Kävin sammuttamassa kaikki valot kämpästä. Tässä on tää tunnelma tällä hetkellä tosi hyvä.